Sopimus, jota ei opetettu ohjesäännössä. Palattuani aliupseerikoulusta minut määrättiin alokasryhmän johtajaksi. Hieno nimike, johtaja, jonka perusvaatimuksena tuntui olevan kyky inhota ja halveksia sydämensä kyllyydestä niitä, jotka sattuivat aloittamaan varusmiespalveluksensa muutamaa kuukautta itseä myöhemmin. Siihen aikaan alokkaalla ei ollut minkäänlaista arvoa. Alokasta tai ylipäätään alaista sai julkisesti haukkua, alistaa, kiusata, nöyryttää, mitätöidä ja simputtaa mielin määrin ilman, että kukaan puuttui asiaan. Jopa korporaalit tuntuivat ymmärtävän suuren arvonsa alokkaaseen verrattuna. Eikä ihme, herrojen seistessä ringissä korporaalit tiesivät seisovansa heti kenraalin jälkeen. Päätin kuitenkin kokeilla toisenlaista johtamista. Tiesin isoveljeni toimineen samalla tavalla ja ajattelin, ettei minulla ollut mitään hävittävää. Menin alokasryhmän tupaan. Alokkaat ponkaisivat pystyyn ja huusivat huomiota. Pyysin heitä rauhassa istumaan alas. Suljin oven ja istuin pöydän reunalle. Esittelin itseni pelkällä etu- ja sukunimellä. Kerroin olevani heidän ryhmänjohtajansa ja tulleeni ehdottamaan yhteistyötä, jossa molemmat osapuolet voittavat. Lupasin omalta osaltani sitoutua siihen, että jos kertaakaan koko armeija-aikana hyppyytän heitä turhaan, kuka tahansa heistä yksin tai yhdessä saa tulla iltalomalla tai varusvapaalla vetämään minua turpaan, kunhan se ei tapahdu varuskunta-alueella. Vastapainoksi edellytin, että jokainen tekee parhaansa silloin, kun joudun heitä komentamaan. Perustelin asian sillä, että näin pääsemme kaikki mahdollisimman helpolla. Tupaan laskeutui syvä hiljaisuus. Kysyin, kuulostivatko ehdot reiluilta. Pojat vastasivat, että kuulostivat. Totesin, että niin minustakin, ja varmistin vielä, sopiiko asia kaikille. Sopimus syntyi sillä sekunnilla. Poistuin tupasta tietoisena siitä, että olin juuri tehnyt koko armeija-aikani parhaan sopimuksen. Sopimuksen vaikutus oli suorastaan uskomaton. Välillä jopa hävetti, kuinka selvästi erotuimme ryhmänä muista. Meitä esiteltiin vanhempainpäivissä, saimme ryhmänä ylimääräisiä palvelusvapaita ja muita etuoikeuksia. Oikein tai väärin, alaisistani tuli parhaat varusmiesaikaiset ystäväni. En kokenut menettäneeni auktoriteettia, päinvastoin. Jokainen halusi varmistaa päivittäisillä huippusuorituksilla, etteivät kapiaiset puutu siihen, etten simputtanut tai hyppyytänyt heitä turhaan. Minulla oli maailman parhaat alokkaat. Olin ollut poikkeuksellisen onnekas. Varusmiespalveluksen lopulla komppaniassa järjestettiin suljettu lippuäänestys parhaasta varusmiesesimiehestä. Olin ällistynyt tuloksesta, sain sekä varusmiesten että kantahenkilökunnan äänestyksessä enemmän ääniä kuin kaikki muut yhteensä. Turpaan en koskaan saanut. Sen sijaan sain pian sopimuksen jälkeen kersantin arvomerkit ja kotiuttamisjuhlassa, soittokunnan säästyksellä, komppanian parhaan ryhmäjohtajan palkinnon, kompassin, jota käytän yhä joka syksy hirvijahdissa. Sillä on suuri tunnearvo. Tiedän, ettei se tullut omasta erinomaisuudestani, vaan käsittämättömän hienojen alaisten ansiosta. Oliko toimintatapani erityisen nerokas tai ylevä? En ajattele niin. Se ei vastannut lainkaan yleistä käsitystä siitä, miten armeijassa pojista tehdään miehiä. Sopimus oli osaltani lähinnä laiskuutta ja itsekkyyttä. Halusin itsekin päästä mahdollisimman helpolla. Ja totta vie, alaiset maksoivat sen takaisin moninkertaisesti. He antoivat minulle unelmaisen armeija-ajan kiitokseksi kaikesta siitä inhottavasta, mitä jätin heille tekemättä. Myöhemmin työssäni kouluttajana olen kannustanut esimiehiä ja alaisia pistämään itsensä täysillä likoon yhdessä. Silloinkin kun se vaatii rohkeutta.
mutta ennen kaikkea onnistumaan yhdessä. Silloin ihmiset ovat valmiita tukemaan toisiaan parhaalla mahdollisella tavalla ja kokemaan jotain ainutlaatuista yhdessä. Tässä oli tämänkertainen tarina. Tykkää videosta ja muista tilata kanava, niin saat ilmoitukset uusista julkaisuista.